Porsche hävii. Joo. Sitten mentiin tämmösen Dami, joka tietenkin pitäisi pitää kevyesti. Siis mustalla on siis pieni epi. Miten se on vapaa? Ei. Musta on tärkeää, että tämä Dami pitää nuorten sakit. Sitten tuli tuota varmaan G14. Pelasimme Damilla yksi. Mä haluaisin, että sakkoilla. Ei se varmaan kauhean väärin. Mä katsoin, että tuliko varmasti tää asema. Tuli A5, A4. Niin, koska sä pelaat muuta A5. Joo, totta. Ja no, sitten mä ajattelin, että E6 on järkevä. Mä haluan pitää ton diagonaalin. Musta, siis ei musta ole mitään hätää, siis monellakin tavalla, mutta musta oli järkevä, että esimerkiksi tässä tulee sakki, se saa, ehkä voi lyödä. Mutta silloin mä en tykännyt, jotenkin mä en tykännyt. Mä haluan pitää tänne. Tämä on hyvä. Mutta tuliko nyt se G4? Tuli. Itse asiassa täytyy myöntää, että mä ajattelin alun perin, että jos se pelaa näin, niin tää on niinku loistava, mutta sitten mä liian myöhään ehkä tajusin, että ei tää olekaan niin mahtava, koska se on niinku matissa. Eli sit, no ei siinä vielä mitään. Mä sanoisin, että tää on kaikki ihan kunnossa kyllä, totta kai. Tuli G5, kun myös tässä mä häviän, koska kukku G3 tosi hyödyttää. Sotilasoppelit häviää, muistaakseni. Joo. No mutta ei tässä mitään, mä olin ihan varma, totta kai varma sanoa. Mä tein ikosakin ihan millään. Miksi mulla olisi mitään? Tää on suissa. Eikä oo. Varmaan on ihan varma. Tuli daami F3. Joo. Ja nyt mä ehdotin tasapeliä, koska mä ajattelin, että tässä tämän ilmiselvästä voi. Mistä se voi edetä mihinkään? Eikä taaskaan varmaan oikeasti voi. Mä autan sitä. Mä eikö se voi pelata H4? Joo. Ehkä mä olin vähän liian huolehdus. H5 tuli. Ja sit se saa sen vapaan ja se alkaa olla vaikeeta. Niin, se otti näköinen Dame B7, Dame B7, eikun Dame B8. Sitä mä ajattelin, että pitää suojata sitten. Ja sit tuli H5, joo. Tää on nyt sä oot kusessa. En välttämättä, siis koneen mukaan tasa, mutta ihmiselle vähän haluaa. Kyllä sinne on spagaate ja kyllä se on. Kyllä toi rupee vituttaa, kun tuolla tommonen 8 rupeaa tuon Dame. Kyllä, voin kertoa, että kyllä niin kävikin vitu. Ja tuli Daami. Mä voitit saidaan. Mutta tää on vieläkin tasa. Kuulemme. Tänne ei mun kanssa suoraan jatkoa voin olla. Niin, mutta puhuin mitä H6. Mä ajattelin, on se kova jätkä, se on tää sakilla sun voi. Se on tietenkin ilmeinen. Se on sakilla. Mutta tässä on tasapeli. Niin, tämän jälkeen on vielä tasapeli. Toi on tasapeli. Ja sitten tämän jälkeen oli myöhemmin tää vielä reilu. Niin, kato, sä tarkasit täällä väärästä paikasta vielä kerran. Joo, aika hankala. Sä ois väistynyt vaan kuninkaalla, kato sinne, niin se saa vaan pari sakkia ja se kumpaa takaisin. Okei, eli pelissä tää käy vielä häviäsi. Ei. Joo. Sitten Daami G4, se lähtee F2, E2. Tässä mä en kyllä sitä miettiä huiskin vaan menee. No tää alkoi nyt olemaan ihan häviä. Mut sit se mokas siinä yhdessä vaiheessa. Okay. Se pääsi kuningasliin. Siis jos mennään taaskoon, niin tämä on sun tasapeli. Niin toi on sun tasapeli. Mä toinen täältä. Ei sieltä, kun Daami on tossa. Siis mistä? Daami, sä voit tästä. Niin, mutta mistä mä saan? Tässä saattaa olla taas sitten päissyt. Tässä on varmaan taas, että päissyt tää kuninkala johonkin. Niin tämä putoo sitten jos. Se putoo sakilla sitten heti suoraan. Niin, mutta mä pelottisin, että tämmöisessä se... No ei se pelottisi, että tämä meni tänne sänne. Mä pelottisin, että... Sä ihmettisit, mitä sä on. Siis se sakkaa eka ja sitten... Sakkaa pari kertaa. Niin, nää tämmöset, kyllä tämmöset ihmistä hirvittää. Ja sitten se pelaa H6, niin otan no, tästä selvät. Niin, mutta nyt tää on täs yksinä täällä. Joo, no yritäpä laskea tämmöset, että on sun ihmiset. Niin, ei voi laskea niitä. Ei lähtee se täältä, jumala, että se kiertelee ja sen näin, mitä se tee. Mikä helppo juttu. Niin, ja ajatetaan käytännön peliä. Siinä on tämä tietysti, on tämmönen kiva ruutu.
Ei pääse, se on vaikea päästä pois tästä, että saataisiko tuolla pidettyä. Tämä on siis aivan mahdollista. Ajatellaan tästä 5 tuntia pelattu, kauhean nälkä. Ja sitten tämmöiset pitää laskea jollain viinaa. Mitä? Jotain konkreettisia siirtoja? Sakkeja tästä. Sun käsemä ollut. Varmaan vaan. Ei ole. Niin lähtee. En mä usko. Sakki Einäliestä. En mä usko, että musta voi pelata. Sakki. Sakki täältä ja tuossa. Kaamiväliin. Totta kai mulla on lopuosakin tuossa. Jotain, ei sitä... Ei voi kestää, jos tulet. Ei voi kestää. Millä tää nousee ylös? Sitä tuo tuo ahmatilas. Mennään nyt tähän. Voisiko se kuitenkin kestää? Mutta ei täytä. Millä se nousee pois sieltä? Ei täytä kyllä etänyt mihinkään. Se pääsee pois sieltä. Mutta te olette vaan heittäneet jotain siirtoja. Niin, mutta tota, kun tämmönen sotki, niin... Niin kuin siinä oli yhdessä oli 42 siro Matti ja tasapeli jatko suurin piirtein vaihtoehtona. No mitä muutakaan. Mitä muutakaan. Niin laski niitä pelin aikana. Yes, mulla oli ihan hirveä olo kaikin puolin. Mulla oli niinku väsynyt sen jälkeen. Kyllä se vasta tuleekin hirveä olo. Ja sitten mä ärsytin se jätkä sinänsäkin ja kaikki. Mä elän nyt. Joo. Niin, nyt ollaan saapelissa ihan asia, minkä Tammete ja huomaa. Juhani Tammisen. Tarkoitan, se on 2006. Lopussa oli vielä joku ikku, joka sinne ei ole edes kiinni. Joo. Mahdollistahan se oli pelaa. Olipa hieno peli. Ihminen ei pysty olla. Reipasti yksi. Ei, hieno peli ehkä sinänsä. Ei, mulla on vähän väärin. Hyvin tuota, siis arvioida sen, että sulla on peliä. Pientä vääntöä vielä, niin kyllä ne alkaa kaatumaan.